10 paikkaa. Kuusi kovaa kierrosta kysymyksessä yhdestien toista mopoajojen minitettien luotan mestaruus. Minitettyjen A-finaali perinteisesti kovinta kilvanajoa, mitä Haminassa nähdään. Nopeat miehet, nopeat popot. Kovaa taistelua johdossa. 7, toisena 16. Hermosa on Haminassa tiukassa johdossa. Joukkuessa ajavat Vesa Pakkanen, Pasi Pakkanen, Mikko Yrjönen. Toisena on jo äsken finaalivoittaja 16. Kolmantena joukkue 20 paikkaa. 72 summan mopokerron kakkosjoukkue ja 24 kuviankka reisin kohta. Toinen vaihto on tapahtunut. Tuon tulee joukkue numero 7 Hermosaha reisin. Jere Punkanen, Sami Uutela, Jani Löppönen. 3-16. Menee sinne kumman mopokerho. Viimeisenä kumiatta reisi. Lippu heiluu. Tämän vuoden voittaja on Hermosaha Hamina. Vesa Pakkanen, Pasi Pakkanen, Yrjöli. Mikko Yrjönen toisena, Pike Parts, Jere Punkanen, Sami Uutela, Löppönen, Jani kolmantena. Summan mopokerho, 72, neljäntenä, ei vaan tumppas, ja sitten neljäntenä tuo